Kyllä tää oli paras. Tää oli paras. Se oli todella humoristinen ja mun makuun ehdottomasti. Ja kuinka fiksuja nuoria meiltä löytyy ihan niinku yläasteikäisiä. Ja todella hienoa, että ollaan noin avarakatseisia ja suvaitsevaisia. Ja se fiilis on, niinku, fiilis on tosi vahva siinä, siis, niinku, että ne on oikeasti tosissaan mukana siinä jutussa. Oli siis kautta linja mun mielestä kaikissa videoissa, oli niinku hyvä fiilistä. Joo, mutta musta on hyviä videoita, joo. Tosi erilaisia. Mutta kumminkin ne pysy asiassa ja itse aiheessa ja se oli ehdottomasti niinku parhain noista kaikista. Mun mielestä on uskomatonta, että vielä 2015 on ihmisiä, jotka ajattelee, että ihmisarvo on jotenkin riippuvainen siitä, millaiseksi joku on syntynyt. Ja sen takia tämä teema on edelleen ajankohtainen ja aina silloin, jos nuoret on tekemässä jotain omaehtoisesti ja itse, niin mä haluan olla kyllä sitä tukemassa kaikin mahdollisin keinoin. Sulla on hyvä suunta, sulla on oma pää. Älä tähän tule makaamaan jää, jos et aukaise sun suuta. Et voi mitään muuttaa, ainakin voit edes yrittää. Sulla on hyvä suunta, sulla on oma pää.